Anything you want. You're up before me. That's a change. You were talking in your sleep. Really? Mm-hmm. You woke me. What was I saying? Well, it was hard to make out. Sounded like you were having an adventure. All right, because I'm the adventurer. Yep. By day, computer programmer. By night, exploring the savannah, climbing Kilimanjaro. I know we talked about leaving the city today, but there's a deadline I have to make. Okay. Go, write your software. But come back tonight, okay? Okay. Yeah. Uhrin nimi on Ilja Makarov, mutta hänen kannattavansa kautta hänet nyt on tunnistettu täksi snowboardiksi. Kuka sen löysi? Metsästäjä. Ollaan melkein 100 kilometriä lähimmästä kaupungista. Miten se joutui tänne? No se on omituista, mutta kyllä me epäillään, että hän käveli. Tää on pelkkää metsää. Uhrikengät oli täysin rikki repeytyneet ja paksun muodon peitossa. Olisiko ruumis voitu vaan pudottaa tänne? No onhan se mahdollista. Rikospaikkatutkijalta pitäisi tulla parempia vastauksia. Hyvä. Mä otan yhteyttä murharyhmään tänään. Me ruvetaan tutkimaan tätä välittömästi. Et sä ala, Topi. Kyllähän sä nyt ymmärrät, että murhan takia tää ei mene osasta asiaa enää. Mitä? Tää on mun juttu. Mä oon tutkinut tätä ryhmää yli vuoden. Mä tunnen nää hakkerit paremmin kuin kukaan muu. Just sen takia mä haluan, että sä briefaat heitä. Kerrot teollisuusvakuudesta Snowvaperista. Ja sitä Profetexista. Nainen saattaa liittyä tähän jotenkin. Tai olla vaarassa. Ei mitään tietoa vieläkään naisen henkilöllisyydestä. Ei, mutta mä oon päässyt lähemmäs. Jos hän nyt edes on nainen. Aivan. Näyttäisi Torstille ruumiin. Ei ne voi vaan ottaa tätä juttua meiltä. Nämä on digitaalisia rikollisia, joista on välitön uhka Suomen turvallisuudelle. Ei tässä nyt kukaan ole mitään ottamassa. He tekevät omat työnsä ja me keskitytään omiimme. Uhrilta löytyi jotakin. Kannettava. Mä voin skannata se ja ehkä... Tai muutakin löytyi kuin kannettava. Uhrin ranteessa oli jotakin. Ranteessa? Uhri oikeassa ranteessa oli syvä viltahaava. Se on joka itse aiheutettu tai sitten ei. Mikrosiru. Tää oli se ranteessa. Katso itse. Poika on 12-vuotias, Topi. Ei todellakaan mitä me oletettiin. Mä oon parhaimmalta hakkereita.